kaunista. Oh. Näyttäisi tulevan kirkas ilta. On, ei montaa pilveä näy. Luppaa hyvää kyllä revontuli illalle. Muutama päivä sitten auringosta irronnut kunnon räjähys ja sen pitäisi saapua nyt maapallon ilmakehään tässä. Jossakin vaiheessa sitä nyt tässä on mukava autella kämpässä. Toivottavasti se saapuu ja tuo revontulia meille. Tarkistellaan täältä nettisivuilta, että mitä se revontuliaktiivisuus tällä hetkellä on. Aika hyvältä näyttää. Kohtuu isoja lukuja on saatu jo tälle illalle. Hyvältä näyttää ennusteet. Mutta taivas sen lopulta kertoo. Revontulieko on seurannut ja päässyt joskus näkemään aivan semmoisen valtavan myrskyn. Niin siihen jää kyllä ikuisesti koukkuun. Se on niin vaikuttava kokemus seurata yötaivaan. Alla. Huikean isoja revontulia. Purkauksia ja kaikkia eri muotoja, mitä niistä tulee. Se on yhtä mystistä, mitä siitä puhutaan. Kertakiellun päässä. Äsken vähän niin kuin olisi näyttänyt kajoa pohjoistaivaalla olevan. Voi olla, että on oikea hetki käsillä. Ai ai. Kyllä, nyt alkaa revontulet syttyä. Aika lähteä kumpaamaan. Thank you.
Tätä sitä on koko ilta odotettu. Nyt se palkittaa. Mahtavaa. Aamuyöllä ja nyt sitä varmaan uskaltaa vähän nukkuakin, kun revontulet on vähän sammunut. Pikkusen vielä hehkuu taivaalle. Aivan mahtava ilta kyllä. Nyt on ihan puhki. Rämpinyt hangessa koko illan. Ai ai.